Jeesus, saatana! Vittu! Jotta saatana mukaan. Ei mikään mene saatana kohtuudella. Jäi saatana jäätyy vaan tällä. Voi vittu tämän saatana! Tulisi ite laittamaan saatana huoltoukot. Keksin ne saatana. Tämä ei sovi tuohon lähtemään, kun... Ei saatana. Voi Jeesus, miten laitetaan. Ei, kun se ei ota sinne. Mikä saatana sitä pitää kiinni? Nämä päin vittua. Ei. Voi vittu, tää alkaa kyllä vituttamaan. On tämä saatana! Vittu, tulisi jo sinne tietomme, et enkä enää saatana kyllä. Hommatko huoltomiehet noihin saatana vehkisiin, kun ei osaa perkele tiedä varmaksi, että missä on vikaa, saatana. Vaiha kaapeli, vaiha boksi, saatana itekään eivät tiedä. Vittu teetättää saatana kaikki, saatana. Voi vittu! Ihan tyhjää hommaa vain teetättää, ihan saatana. Voi jumalauta, saatana, minä kohta tulee. Vittu, viimaa pitää juo, ei niin saatana tämä, on tämä kyllä työmaa, saatana. Vittu, se on ainut tämmöistä taistelua, saatana. Ei vittu! Silloinkin se sen kanssa ihan samanlaista. Se on joku kirjaus tässä työmaassa, kun se ei saatana kyllä onnista täällä. Se on aina saatana kauhea tappelu ja taistelu koneiden kanssa, saatana. Ei tätä saa. Meninpähän tuon viimeksi, niin nyt ei millään. Ei jumalauta, kun ei tuo ottaa tuohon. Tämä